Terve jälleen kerran. Ollaan täällä Piraattien toimitilassa Helsingissä keskustelemassa vähän sosiaali- ja terveyslautakunnan asioista. Ja minä olen Ahto Apajalahti, Helsingin Piraattien puheenjohtaja ja sosiaali- ja terveyslautakunnan varajäsen. Terve kaikille taas. Leo Bergman, sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsen ja Helsingin liberaalien varapuheenjohtaja. Ja sitten meillä on vieras Espoosta. Joo, vierailevana tähtenä Riikka Nieminen. Mä oon Espoon tai Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja ja toimin työkseni kokemusasiantuntijana ja oon sitä tehnyt muun muassa tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä ja oon sen lisäksi näissä Espoon luottamustoimissa päihdeasiain neuvottelukunnassa näin pitkiä nimiä. Ja yksilöasioiden jaostossa myöskin ja tuli tähän nyt vähän sitten. Toivottavasti, mikä täällä teillä on meininki. Jes. Eli huomenna sote-lautakunnassa muun muassa aloite huumeiden käyttötiloista, eli tällaisista turvallisista käyttötiloista ja niiden kokeilemisesta Helsingissä, josta on niin ulkomailla hyviä kokemuksia. Ja tässähän nyt sitten esitetään, että sote-lautakunnan kanta on se, että tämmöistä kokeilua suhtaudutaan myönteisesti tämmöiseen kokeiluun ja sen selvittämistä jatketaan. Joo, ja se on itse asiassa, me ollaan mietitty, että se kuulostaa ihan hyvältä, koska jos ajatellaan huumeiden käyttöä sinänsä, niin kuin, tai huumeiden käyttöön liittyvät ongelmat on niin kuin kuitenkin lähtökohtaisesti terveyteen liittyviä ongelmia, eikä pitäisi olla juridisia ongelmia niin kuin, tai niin kuin rikosoikeudellisia ongelmia, niin just tämä on mun mielestä oikea tapa taklata niitä ongelmia. Niin, ja kuntoutuksella on hoidettavia enemmänkin. Joo, että nyt sitten tietysti se vaan tässä todetaan, että tämän hetken tilanne, jossa huumeiden käyttö on laitonta, niin on tietysti vähän aiheuttaa haasteita tämän kokeilun toteuttamiselle ja voi olla, että lopputulos on se, että sitä ei edes pystytä toteuttamaan lainsäädännön takia. Joten tietysti tämä kokeilu toimisi ja siitä saisi parhaimmat hyödyt irti, jos huumeiden käyttö olisi dekriminalisoitua, jolloin ei tarvitsisi niin kuin pelätä poliisia, vaan voitaisiin ihan keskittyä tähän huumeiden käyttäjien auttamiseen. Niin kaikki pääsisi palveluiden ääreen. Ja meillähän molemmilla sekä piraateilla että liberaaleilla taitaa olla ohjelmassa tämä huumeiden käytön dekriminalisointi, että sikäli olisi, se auttaisi myös tämän aloitteen tehokkuutta ja sitä toimisi parhaiten yhdistettynä dekriminalisointiin, mutta se, että ylipäänsä jatkoselvitetään tätä käyttötilaa, niin on kyllä hyvä jo itsessään. Ja toinen sitten oli keissi, mikä tulee huomenna, niin on leipäjonot puhuttaa jälleen, että nyt on tullut tämmöinen selvitys siitä, miten tätä leipäjonokonseptia muutettaisiin Helsingissä. Joo, siellä on yhtenä isona asiana, joka halutaan ottaa nyt niin kuin huomioon, on se, että leipäjonoissa käyvät ihmiset, niin heihin saataisiin tämmöinen palvelukontakti, että ei olisi pelkästään niin kuin ruoka-apua, vaan siihen yhdistettäisiin sitten sosiaalityö ja muu, mikä on ihan hyvä periaate mun mielestä, mutta sitten siihen selvitykseen on jotenkin ympätty ehkä vähän semmoinen niin kuin pakollinen rekisteröityminen jotain kautta, ja me ollaan vähän nihkeästi suhtaudutaan siihen, että ihan hyvä, jos niin kuin saataisiin niin kuin periaatteessa, okei, rekisteröityminen sinänsä ihan fine, jos sille on sen niin kuin henkilön suostumus, mutta jos siellä on pakollisuus mukana, niin se ehkä nostaisi niitä kynnyksiä tulla sen palvelun piiriin, ja ehkä se ei olisi kuitenkaan se, mitä se tapa, jolla näitä pitäisi ajaa. Niin ja silloin ne kaikkein syrjäytyneimmat ihmiset just ei pääse sen avun piiriin, että ei saa tämmöistä sosiaaliohjausta sitten välttämättä mistään. Mm. Niin, eli se, että jos tämmöinen pakollinen rekisteröinti nostaisi sen ruoka-avun vastaanottamisen kynnystä, että kyllä pitää olla niin kuin mahdollisuus myös anonyymisti käydä vaan hakemassa se ruokakassi, jos haluaa, mutta sitten on hyvä, että siinä samalla tarjotaan myös muita palveluita. Mut niinku, ja tosiaan sitten Leo tekee huomenna sitten muutosesityksen kokouksessa tästä, että siihen lausuntoon, että toivottavasti saadaan sitten myöskin läpi siellä, että pitäisi olla sallittua tämä anonyymi ruoka-avun vastaanottaminen anonyymisti jatkossa, että ilman, että päätyy taas johonkin rekisteriin. Joo, näin. No kolmas, tämä on siis esityslistahan on pitkä, mutta kolmas semmoinen, mikä me nyt haluttiin tässä nyt nostaa vielä keskusteluun, niin on sitten tämmöinen kotihoidon optimointiohjelma.
Joo, eli Helsingin kaupungilla ja muillakin kunnilla on käytössä tämmöisiä niin kuin tietokonejärjestelmiä, jotka periaatteessa laskee ennalta kotihoidon hoitajien niin kuin reittejä, mitä he kulkee tuolla eri potilaille, ja sitä kautta niin kuin ollaan saatu tehokkuutta siihen, että niin kuin hoitaja ei ole niin kuin tien päällä niin kuin liikaa, että maksimoidaan se aika potilaan kanssa. Mutta tässä on, okei, se on ihan hyvä periaate sinänsä, mutta sitten tässä on ollut ehkä vähän ongelmia. Esimerkiksi Espoossa on ollut jotain tapauksia, että koska se järjestelmä optimoi näin niitä reittejä, niin se ehkä ottaa huomioon sitä, että olisi hyvä, että yhdellä potilaalla olisi mahdollisimman vähän niitä hoitajia, että se olisi aina sama hoitaja, että ei aina tarvitse selittää niitä vaivoja uudestaan. Ja me haluttaisiin nyt, kun tätä optimointia, tätä järjestelmää hankitaan, niin haluttaisiin kiinnittää just tähän huomiota, että siihen otetaan mukaan se yksi muuttuja, joka on just se, että hoitajien määrä per potilas. Että se sitä, että se, samalla potilaalla ei käy 50 eri ihmistä tai samalla henkilöllä kotona. Niin, että se ei ole enää optimaalista. Siinä ei jää sitä aikaa sille hoitamiselle, kun se menee siihen selittämiseen. Jep, just niin. Niin, tähän me halutaan kiinnittää huomiota tässä hankinnassa. Joo, että täytyy niin kuin selvittää se asia, että tosiaan, että pelkkä tällainen niin kuin liikkumisreitteen optimointi ilman, että otetaan huomioon sitä, että montako kertaa sama henkilö käy, tai montako kertaa, niin montako eri henkilöä käy saman asiakkaan luona, niin ei se käy kovin tehokasta. Mm. Ja mä kerron omista kokemuksista, kun mä oon ollut kotihoidon avun varassa, että esimerkiksi kun luvataan, että se on puoli tuntia ja sitten mä maksan tulojeni mukaan siitä, niin saattaa olla, että sillä hoitajalla ei olekaan sitten ollut aikaa kuin 5 minuuttia tai että ei keritä tekemään kaikkea, mitä olisi pitänyt. Niin se on tosi kurjaa sille, niin kuin sille asiakkaalle tai potilaalle. Ja että just niin kuin tämän tyylisiä asioita tulee just sinne Espoollakin yksilöasioiden jaostoon valituksina, että ne hoitajat ei ole siellä. Niin kuin ihmiset ei saa sitä apua, mitä ne tarvii. Ja kotihoitoahan sinänsä Helsingissä on ollut paljon keskustelua ja on yritetty parantaa ja on esimerkiksi päätetty palkata lisää ihmisiä, mutta ei ole saatu kaikkia uusia virkoja täyteen. Eli tässä on myöskin sitten tämmöinen rekrytointiongelma ja se tarkoittaa sitä kyllä, että pitää aika paljon parantaa tätä työolosuhteita myöskin. Ja halutaan nyt selvittää vähän kyllä sitä, että onko tämmöinen optimointiohjelma nyt, tietokoneohjelma nyt se ainoa tapa, millä parannetaan kotihoidon työntekijöiden työskentelyolosuhteita, että vähän on niinku keskusteltavaa tämän suhteen. Et sinänsä niinku, jos se lisää resursseja siihen hoitotyöhön, niin ihan fine, mutta tässä nyt pitäisi tosiaan huomioida vähän muitakin asioita. Niin, tämä on laajempi haaste kuin pelkkä yksi tietokoneohjelma totta kai. Niin harvoin, jos on joku ongelma, niin yksi ratkaisu ei ole yleensä sellainen ongelma, että se on aina paljon monimuotoisempi ja monimutkaisempi juttu. Yes. Mutta tällaisia, nämä ja parikymmentä muuta asiaakin on huomioon siellä kokouksen esityslistalla, mutta tällaisia sote-kuulumisia tänään. Morjes. Näkemiin.